Jos ja jos. Mut se on niinku itsessään tuhka tuo. Mä en oo ikinä nähnyt, että se tekee sitä. Joo. Te voi konfirmaa siihen blokkiin. Meni blokkiin teille. No joo, onpa. Menee. Paljon helpompaa kuin konfirmaa ne itse hokkiin. Hyvä kelmi. No niin, Tofma. Huono Tofma. Mut sit pelaat niinku, ei oo kiire tänään niinku mihinkään. Me voidaan pelata tätä matsia 8 päivää. Hyvä! Otti on selektaa sitä paskaa. Nice! Where did your friends go, I say? Di-di-di-di-di-di. Moi vittu! Hyvä! No hyri! Hyvä. Kyllä, juusto Leo. Hyvä. Oi. Kerkäs vielä miettiä, että mikä se oliko. Ei oo kiire. Ui vittu. Goodbye, Pau. Vääryys. Nyt se hajoo, kun se piffaa yhden kompon, niin se hajoo aina. Tuskin. Ei saada mua. Ei vittu, se oli muuten juustokätsi. Ei se osaa punisaa. Hyvä. Ei. Yhden erän voi antaa siimaan. Ei, kun Tofma. Voi vittu. Joo, kyllä ne pelaa. Nice, nyt tulee. Ei vittu. Juju. Ei. Nyt vähän mansasta. Se on vähän se, kun sä käyt niin harvoin turnaa. Nice! Ei! No! Ei hitto. Hyvä Tofma! Mega Tofma! Mega Tofma! Ei. Hyvä. Vittu dosku, et saa siinä. Otetaan vielä mä hakkasin mankan, mä en vie missään. Ei tunnu missään. Minä tai Tyrys. Minä tai Tyrys. Tää pitää aika paljon. Tonne mä hakkasin ehdottu. Tonne mä hakkasin ehdottu. Ei oo kahvia. Ah, se on. Ei se tuu pelaamaan meihin.
Nice. Nice. Se vaan vippailee. Ting ting ting. Ei mikä vamma. Ei vittu. Vähän kuuli. Onnallistuminen on 10 per peli, se menee kokonaan. Ja vielä kyllä. Eikö se voisi olla, että oi, mix-up time. Ne, jotka tippuvat aivottori, niin on pakko ottaa. Yes, hyvä. Yeah, no. Kyllä alus painaa nappia. Nice. Älä luovuta, sen pystyt sinne. Säkin tekee virheitä. Se on vaan Tofmo. Way to go, Tofmo man. Koskeeko? Ei saa. Madness! Kyllä se painaa huhan. Let's
kattolle jänniä ja kuvaalle. Kyllä. Muista Ninalan liikkeelle. Hyvä. You do have moves, Tofma. Ai, mikä ripuliliike. Kyllä. Yes. Joi! Töi mega mitsat mies. Ai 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 oi oi oi. No niin. Yks erä vielä Tohma. Hyvä. Elbow shit. Juuri. Noin. Oi, joi! Launchia tuohon. Muista tuohon. Kyllä, ei vittu. Hyvä, oi! Kyllä se vippaa siinä iholla. Oi, tattui! Hyvä! Yes! Yes! Ei vittu! Mega helmi! Ei se mitään! Voi saatana! Eikä kuole! Joi, kyllä syödään kakkaa. Nice. Mikä tässä on taikka tässä tilanne? Minus 13 tuo pomppu persi. Eikä ole. Oi, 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 the damage, trukki. Pelasit sen jo peliksi. Hyvä. Oi, vittu. Hyvä. Noi, vittu. Mega mies. Se vaan jäi asumaan sinne kyykky. Tui, mitä? Ei se tiennyt siitä. Joo. Noi, kalalla naama. Hyvä.
Hyvä! Hyvä! Yes. Mega Monster. Nice. Oi. Oi vittu. Yes! Ei. Kyllä. Ei vittu kantaaksi. Läp varon. Nice. Läp. Ei se osaa sitä. Voi läp. Ei. Oi, kyllä tää maistuu. Oi. Mä en lohkas toisen. Hyvä, hei! Ei kuole. Yes! Ei vittu, mikä on puku! Ei vittu, mitä vuosien silti. Se oli ollut ihan random oma poketilanne, vittu. Ei mä en tiedä, että se vittu Leo tekee seinällä aina se speed. No ei se tee ikinä sitä. Ainahan se tekee. Mikä tee? Tää selitä. Oi! Juuri noin. Wow, sit mä myllytyn. Wow! Hyvä. Oi, mikä vippuri. Mega Meister. Let's go. Joo, se on ollut. Ui, vahtavaa. Juurikin. Nice. Ei mitään. Peitto. Vahtavaa. Sieltä vaan, kameri ei uskaa täyttää. Tohma peittää itse se arkku. Wow! Mega. Oi! Ai jep! Do it! Bää! Kuoleman nytkin. Wow! Juu! Noniin. Oi vittu, mitä tapahtuu. Hui! Rauhaa. Ai. Hyvä. Hyvä. Mikä punissas? Mä en paniikista. Oi! Hyvä Tomma, ei vittu, meillä olisi paska tulla olla. Ei saatana. Ota kyllä tämän. Hui. Mä en odota. Ei oo kiire. Nice. Hui. Oi. Juurikin. Hyvä. Ei se aina voi niitä torjua. Se on loistava. Hyvä. Fighting game tuli jostain. Mikä vitu heitto. Superkelmi on super. Loistava. Noin. Nice. Mikä tyyppi vaan teki se? Oh. Oh.
Niin saatana. Ai! Yeah!